Jaha, aurinkosta aamupäivää tai huomenta. Kaotinpa edellisen pullotunkin ja ostin sitten tämmösen. Tämä on varmaan varsinkin tommoselle betonihalliselle laattialle varmaan hyvä, kun tässä on kumipinnotetut pyörät joka nurkassa. Tämmönen 3 tonnin tunkki nostaa 75 millistä, niin olikohan tämä nyt 500. Katsotaanpas, mulla on tuolla suomalaiset lukee näitä ohjekirjoja, jos tässä saa sen verran hyvin, että olikohan tämä nyt, että tämä nosti johonkin, no ei näitä ohjeitakaan lukea. Tämä nosti joo, 51 sentti. Tämmönen. Ihminen on heikko hyvän tavaran eessä. Tämmönen tosiaan tässä on polji ja panhapa kiinni. On pikanostopolji ja tämän oikeesti nostaa niinku korkealle. Että tällä kyllä pitäisi pystyä niinku maasturikin. Ja se mikä tässä oli kaikista paras, niin tämä lasku oli tosi hallittu. Ja täällä on kato pehmusteet, silikooniset tämmöset, ettei lyö oven kylkeen. Kun nostamaanpa nyt mallivuoksista Korean keksintä. Tää on aika pitkä tämä varsi, niin tällä yltää kyllä melko kauas. Mä luulis saavan Kiiankin melko ylös. Saapi. Tuo ei ole edes lähelläkään korkeimmillaan, mutta koko kylki on ilmassa. Tässä mikä tässä minusta oli parasta, niin vaikka minä tällä yhdellä kädellä lasken tätä alas, niin tätä voi tosi varovasti puottaa. Moni tunkki on semmonen, että se on joko tai. Eli siinä se alaslasku on tosi äkäinen. Sittenhän tästä saapi kuljetusta varten niin tämä kepukan pois ja sitten tuosta se katkeaa kans puolesta välistä. Ja täällä näkyy olevan rasvaa nipakki noihin niveliin. 2-mäntäinen malli. Tämä on kyllä tehokas. Yhdellä pumppauksella tulee varmaan 5 senttiä kerran. En tiedä, katsotaanpa tuosta kun se on alliimmalla, niin kerran painaa, niin se on melkein helmassa ja toisella se jo nostaa. Tämä on yllättävän korkea tämmönen siidikin. Ja 3000 kilon tunkki. Tämmönen löytyi tuolta paikallisesta IKH-myymälästä. Eipä mulla tähän hätää muuta. Kiitoksia ja tilatkaahan kanava.